Kiitokset Pasille ja seuraavaksi katsotaan sitten liikuntajärjestöjen tilannekuvaa tämän selvityksen perusteella. Tämä koronakysely liikuntajärjestöille niin toteutettiin osana Olympiakomitean jäsenkyselyä ja kysely lähetettiin Olympiakomitean 88 jäsenjärjestölle ja 25 kumppanuusjärjestölle ja vastausaikaa oli pyöreästi tuo toukokuun 2 ensimmäistä viikkoa. Kyselyyn vastasi 62 jäsenjärjestöä ja 5 kumppanuusjäsentä ja tähän analyysiin, tulosten analyysiin otettiin mukaan nämä jäsenjärjestöjen vastaukset, jolloin vastausprosenttina oli 70, eli sitä voidaan pitää varsin hyvänä. Huomioitava on kuitenkin se, että tämä aineisto ei kata koko liikuntajärjestökenttää, vaan osa liikuntaa edistävistä järjestöistä jää tämän ulkopuolelle, esimerkiksi Olympiakomitea ja liikunnan aluejärjestöt. Ja kun data oli kerätty, niin Olympiakomitea toimitti tämän aineiston valtion liikuntaneuvostolle, joka sitten vastasi tulosten analysoinnista. No sitten itse tulokseen, niin korona vaikutti liikuntajärjestöjen toimintaan monin tavoin. Näiden vastausten perusteella näyttää siltä, että erityisesti kaikkein suurimmat vaikutukset koronalla oli liikuntajärjestöjen huippu-urheiluun, tapahtumiin, leireihin ja näytöksiin sekä kilpailutoimintaan. Noin 80% eli 4/5 vastaajasta arvioi, että näihin edellä mainittuihin niin oli erittäin merkittävä vaikutus tai merkittävä vaikutus. No sen lisäksi korona vaikutti myös moniin muihin toimintoihin. Tämän selvityksen perusteella kaikkein vähiten sen arvioitiin vaikuttaneen soveltavaan liikuntaan, jota tosin osittain saattaa selittää se, että kaikkien järjestöjen toiminnassa ei välttämättä ole mukana soveltavaa liikuntaa tai sitten sitä ei välttämättä tunneta. No, näiden vastausten perusteella tehtiin sitten myöskin laskelma tämän koko kohdejoukon, eli näiden Olympiakomitean jäsenjärjestöjen tulojen menetyksistä. Ja tulosten perusteella niiden voidaan arvioida olevan yhteensä reilut 11 miljoonaa euroa maalis-toukokuun ajalta. Ja samaan aikaan menot vähenivät arvioiden mukaan noin 9 miljoonaa euroa, joten nettomenetysten voidaan tällä perusteella arvioida olevan reilut 2 miljoonaa euroa tältä 3 kuukauden ajanjaksolta kaikissa Olympiakomitean jäsenjärjestöissä. No sitten myöskin sopeuttamistoimia on tehty liikuntajärjestöissä aktiivisesti ja henkilöstön osalta voidaan todeta, että lomautuksia tehdään tai todennäköisesti tehdään noin 1/3 järjestöistä. Irtisanomisia on sen sijaan toistaiseksi tehty tai suunniteltu tehtäväksi vain vähän. No järjestöt ovat tarjonneet omille jäsenseuroilleen erilaisia tukitoimia. Neuvontaa on tarjonnut lähes kaikki järjestöt. Lisäksi noin 1/3 on alentanut maksuja ja 1/5 myöntänyt ylimääräisiä avustuksia. Ja johtopäätöksinä liikuntajärjestöjen osalta voidaan todeta, että isoimmat akuutit vaikutukset näyttää syntyneen lajeille, niille lajeille, joilla kilpailukausi oli juuri käynnistymässä nyt keväällä 2020. Ja pääsääntöisesti järjestöt ovat kyenneet sopeuttamaan talouttaan nopealla toimenpiteillä, mutta toisaalta nyt tällaiset helpot, nopeat sopeuttamiskeinot ja talouspuskurit on käytetty kevään ja kesän aikana loppuun, ja nämä todelliset talousvaikutukset todennäköisesti näkyvät vasta sitten todenteolla syksyllä. Monilla järjestöillä heidän varainhankintansa kivijalkoja ovat lisenssimyynti, kilpailu- ja koulutustoiminnan tuotot sekä tapahtumatuotot, ja huolta herättää erityisestikin juuri se, että miten sitten syksyllä käy, voidaanko kilpailutoiminta aloittaa normaalisti, voidaanko isoja yleisötapahtumia järjestää ja palaavatko harrastajat lajin pariin entiseen malliin. Huolta herättää talouteen liittyen myös tämä rahapelituottojen arvioitu lasku. Jo ennen koronakriisiä arvioitiin, että rahapelituotot ovat vähenemässä ja nyt koronan seurauksena näyttää siltä, että tämä lasku tulee olemaan entistä suurempi ja tämä herättää sitten järjestöissä huolta siitä, että mikä on valtion avustusten taso jatkossa. Järjestöjen talouteen voi jatkossa vaikuttaa myös tämä yleisen taloustilanteen heikkeneminen, joka voi vaikuttaa yritysten panostuksiin, yhteistyökumppanuuksiin eli sponsorointiin. Ja sen lisäksi se varmastikin vaikuttaa myös kotitalouksien maksukykyyn heikentävästi, eli myös siihen, mikä osuus kotitalouksilla on käytettävissä harrastustoimintaan.
No sitten myöskin jotain positiivista, niin löytyi täältä järjestövastaajien kertomista vastauksista, erityisesti digitalisaation osalta, eli etäyhteyksin toteutettavia toimintoja kehitettiin todella vauhdilla liikuntajärjestöissä. Etäyhteyden kautta järjestettiin koulutusta, harjoittelua, mutta myös kilpailutoimintaa. Ja tämä voi tarkoittaa sitä, että jopa seurojen ja järjestöjen suhde vahvistuu tämän vaikutuksesta, koska vuorovaikutus on ollut helppoa yli rajojen ja maantieteellisten rajojen johdosta. Etäyhteyksien kautta niin tämä vuorovaikutus on voinut jopa lisääntyä ja helpottua näiden etäyhteyksien avulla.